myyntitoimisto on niin kuin hyvä bisnes ja näin, mutta se, että skaalautuuko se, miksi käy unikorniksi, niin ei kyllä skaalaudu. Ainakaan mä en ole vielä keksinyt, että jos joku fiksumpi tulee kertoa, että mitä se tehdään, niin kuuntelen mielelläni. Mä halusin niin kuin jonkun sellaisen SaaS-bisneksen. Se kuulostaa, niin kuin tuntui tosi fiksulta, tuntui tosi sellaiselta niin kuin kiehtovalta itselle. Ja toi asiakaspalvelun automatisointi, siitä se ajatus oikeastaan lähti. Sitten mä soitin yhdelle kaverille, joka mä tiesin, että tietää vähän enemmän alasta kuin minä. Ja hän osasi yhdistää mut sitten kolmannelle kaverille. Ja hän tiesi, että nämä on mahdollisesti jo tehnyt jotain vähän niin kuin tämän tyylistä, lähtenyt tekemään. Joo. Ja sitten me saatiin niin kuin tämmöinen intro ja mä menin tapaamaan niitä jätkiä. Ja kyseessä siis tällaiset kaverit, ketkä Nuutti ja Matias, heillä on tekoälyfirma itsellä, semmoinen kuin One Second AI. Ja ne tekee erilaisia tekoälyratkaisuja niin kuin oikeastaan mihin tahansa kustomina yrityksille. Ja he oli alkanut vähän niin kuin rakentaa tällaista voice-agenttia. Ja heillä oli sama visio. Ja sitten me vaan ajateltiin, kun me synkkäsi hyvin ja meillä oli molemmilla oli vähän niin kuin sama visio, niin ajateltiin, että yhdistetään voimat ja aletaan tekemään yhdessä. Sitten me yhdistettiin minä, Matias, Nuutti ja Esa, joka on sitten tuolla se One Secondilla ollut kans, niin alettiin yhdessä tekemään tekoälysoittorobottia. Joo. Ja nyt se alkaa olla tällä hetkellä niin kuin aika kovassa tikissä.